Ja oikein paljon tervetuloa tänne Sakke Placein videoon. Tämä on Sakke Place-kanavan 562. YouTube-video. Terve! Ja eipä hei, se on Sakke Place täällä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Solon pariin. Uhuu! Me pelataan sooloa, jee, se on siistiä. Tosiaan tähän pelin tuli tänään... Mikä toi mun aloitus oli? Joo, tosiaan tähän pelin tuli tänään uusi päivitys. Jippii! Tää on varmaan 500 video mun kanavalla, kun mä teen uudesta päätöksestä video Fortniteissa. Mutta joo, mappi ei muuttunut juuri ollenkaan, paitsi että tuolta Shuffle Shrineista lähti kokonaan se niinku kasvinkuvake, ja täällä on vähän valmistunut nämä tämmöitteet lavat ja tämmöitteet täällä. Ne on vähän valmistunut enemmän, ja ei oikeastaan mitään muuta. Tai no, yksi juttu tuli ainakin vielä. Eli tosiaan peliin tuli uusi haulikko nimeltä Prime Shotgun. Ja tosiaan, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ottakaa hetki. Vähän batteria suuhun. Mä tukehdun tähän. Noniin, vitsi, mä oon kyllä tyhmä. Niin jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin tää Prime Shotgun on ehkä turhin haulikko, mitä Fortnite on tullut pitkiin aikoihin. Siis mä en näe yhtäkäs syytä, miksi meidän pitää saada uusi haulikko tähän peliin näin täyteläiseen lootpooliin. Meillä on ihan tarpeeksi haulikkoja A ja S, mitä meillä on ihan kaikkea tarpeeksi. Mutta silti Epic Games haluaa antaa meille uuden haulikon. Ehkä tämä olisi fanien lempi uusi haulikko tai jotain. Ja tosiaan joo, Prime Shotgun, niin ei se nyt huono haulikko, mitä mä oon päässyt pelaamaan siinä, mutta se on vaan oikeasti aika turhaa, että mä en ymmärrä, mistä pitää olla peli, mutta kuitenkin Prime Shotgun näyttää tältä ihan päheen näköinen. Tän gimmikki on se, että tää niin kun, on vähän niin kuin autoshotgun, mutta ampuu pidemmälle rangelle. Ja tosiaan, jos tää on täyteen ladottu, tässä niin kuin akipanokset lippaassa, niin jos tää on täyteen ladattu tää Prime Shotgun, niin se panos, minkä tää ampuu ekalla niin kuin panoksella, niin on voimakkaampi kuin ne muut aikaisemmat panokset, mitä se ampuu sen jälkeen. Hyvin selitetty, mutta kyllä te näette kohta, mistä on kyse. Mutta joo, Prime Shotgun on tommonen aika turha haulikko, ja tulikohan tässä päätöksessä yhtään mitään muuta. Me saatiin tietää, että minkälaisia kesäskinejä on tulossa tähän peliin seuraavan parin viikon aikana. Ihan siistin näköisiä kesäskinejä on tulossa. Hippii! Ja tosiaan, Daily Bugle tulee muuttumaan lähiaikana, niin myös Sleepy Sound ja Condor Canyon tähän niin kuin Reality Fallsin, eli tämän niin kuin puujutun valtaan, kuten mä sanon teille. Luvasti Daily Bugle on, tai olisikohan, mä luulen, että Sleepy Sound ja sen jälkeen Daily Bugle muuttuu sitten viimeisenä Condor Canyon. Mutta joo, ne tulee muuttumaan sillä jännästi ja hautsi vau. Ja tosiaan, en mä tiedä, mulla on taas 60 FPS, mutta tällä kertaa te tunnu niin pahalta. Teettekö minkä takia? Mä oon nyt pelannut viimeiset 4 päivää Switchillä 30 FPS, niin 60 FPS tuntuu itse aika hienolta. Tai ei tunnu yhtään pahalta, että 60 FPS, kun pelon Switchillä taas 30 FPS muutaman päivän tässä. Ai, tää etsä aika mukavaa tuntunen tää 60 FPS. Mutta joo, tässä mä näyttäis Prime Shotgunin täältä jostain alusta joo. Toi Prime Shotgunin niin kuin... Kaikki luulivat, että me saadaan Optimus Prime-skini Transformerista tähän peliin. Koska tässä, niin kuin tämän pelin tiedosta sulki jotain Primeista. Mutta loppujen lopuksi me saatiin vaan tämmönen tyllysä uusi haulikko, jolla oikeastaan mitään syytä olla tässä pelissä. Paitsi fanajien iloksi. Kun Epic Games haluaa tehdä sanottuja haulikon tähän peliin, josta fanit on sillä, että me saatiin pumpun korvaaja! Mutta kun ei ne onnistu siinä. Ei Prime Shotgun ole mikään pumpun korvaaja. Se on vähän niinku Ahoitus Shotgun, mutta erilaisena. Sama juttu on, että näissä viimeisimmissä shotgunissa, mitä on tässä pelissä ollut viime aikoina. Tai no siis, en mä tiedä, Ranger Shotgun on ihan kiva. Se on semmonen ihan kiva vaihtelu shotgun, ja se on oikeastaan aika hyvä haulikko, mutta... Ihmiset haluaa semmoinen pumpun korvaaja haulikko. Mut joo, mennään Synapse Stationiin, koska sinne ei ikinä tule ketään, ja mennään etsiin sieltä Prime Shotgun, ja meille se ei olekaan mikään kauhean harvinainen. Tai no mä pelasin tuossa aikaisemmin 2 peliä ja mä löysin vaan toisessa pelissä sen, että en mä tiedä sitten, mutta tuskin se kauhean harvinainen se haulikko. Se löytyy kuitenkin kaikilla rarityillä se Prime Shotguni. Ai, niin kaikki tosiaan luulet, että tulee joku Optimus Prime skin Fortnite, kun pelitiedostossa luki jotain Primeista ja oli tiisailtu Transformers crossoveria, mutta saatiinkin sitten tämmönen haulikko. Ei siis sillain, kun se voi olla mahdollista silti, että me saadaan joku semmonen Transformers collab Fortniteissa, mutta tuskin. Mutta se voi olla silti mahdollista, ja mä niinku halua... En halua... Hetken, kuka täällä lännäs? Kuka täällä mun talossa on? Mä katsotaan täältä luuttia. Totta kai se on Hammerar. Noni, cracked boy. Se tekee tää rifti, kun se osti rifti. Ei, ei, lataa. Huh! Huh! Tää poist 2 tyyppiä tossa, tattu toinen oli vähän pahempi.
Myös yksi uudistus, mitä mä oon huomannut, niin tosiaan tää ammo näyttää paljon pienemmältä jostain syystä. Aha, täällä on sikona väkeä. Miksi näin moni tuli tänne synapesteissäni? Niin tosiaan kuten, että tässä aseen tähtäimen vieressä on pienemmällä toi ammo tossa tollain. Se on yksi tämmönen pikku uudistus, minkä huomasi. Se vie vähän tottumista. Se on vähän häiritsevän näköinen mun mielestä, mutta mä oon tämmönen tyyppi, jota häiritsee nykyäänkin pikkuseikatkin. Ei ne voi mitään luonteelleni. Missähän täällä on se primus, jotka niinku sinut pakolla saan täällä synapessa? Mä ihmettelin, että päätäisi tänne synapeen edes läntäs ketään, koska tää on oikeesti tämmönen paikka, että en mä tänne ikinä läntä. Paitsin tätä videota varten nyt. Ehkä kaksi kertaa aikaisemmin täällä siis on läntänyt tänne paikka. Ja nekin oli varmaan tehtävän takia. Mutta joo, nyt eteen se prime shotgun josta. Ei se voi olla niin vaikea. Tos, onks se tossa? Mä löysin sen prime shotgun harmaa, mutta mitä väliä. Tosiaan tässä on prime shotgun. Tää näyttää ihan päheeltä. Ujia, mutta niinku piippa osatut tossa. Ja tosiaan tää ensimmäinen panos on voimakkai. Ja sitten jälkeen mun ammun, niin tää ampuu tälleen normaalisti. Eli kun mä lataan tän täyteen, niin silloin kun tää on täyteen ladattu, niin tää ampuu voimakkaasti. Nyt! Tää ampuu esim. Voimakkaasti, mutta mä kusin sen, niin mä haluaisin kuolla samantien. Mulla on rajallinen määrä akkua. Nyt tää on täyteen ladattu kai. Eikö mulle tarvitse täysiä panoksia, ei tää täyteen ladattu. On tää ihan ok, mutta tää on vaan muusta. Älä nyt tapa mua. Ei, älä tapa mua. Lähe karku! Lähe karku! Adios! Buenos dias! Good day! Guten Tag! Konnichiwa! Mä lähden nyt hemmettiin täältä. Joo, adios! Juokse! Sprintaa, mä haluan mennä tätä. Haudekkoon. Ei! Älä kuole! Nyt mä en halua kustata nyt. Nyt tää on täyteen ladut, eli ensimmäinen panos, minkä mä ammun. Tekee paljon damakea, mutta kusin sen panoksen ja mä kuolin tälle. Noni, oli mun suoli tossa mikissä just äsken ihan niinku kiinni. Että anteeksi, jos ääni kuului vähän kovalla tossa äsken. Otetaan pieni hörppipatteria ja mennään seuraavaan peliin. No niin, uusi peli, uudet kujeet. Tai no ei kyllä uusia kujeita. Mitä se tarkoittaa? Mä en tiedä. Mutta se on uusi peli, mennään Sleepy Soundiin, mennään etsiin täältä Prime Shotgun ja hyvällä säkellä löydetään se täältä. Kun sen on pakko löytää, tää on aika iso paikka tää Sleepy Soundi. Ei luulisi olevan kauhean vaikeeta löytää täältä sitä haulia. Onks se tossa? Mä olisin se samaan tien, nice, mun ensimmäinen asia täällä on Prime Shotgun. Niin tosiaan mulla alkaa olla tossa kuvauslaitteessa vähän huono akkutilanne, eikä mulla laturia siihen tällä hetkellä saatavilla. Se on vähän semmonen höpsytarina siinä, mutta joo. Tosiaan tästä videosta saattaa ottaa vähän lyhyempi. Tästä voi tulla niinku alle 10 minuutin videokia. Mä saan vähemmän rahaa. No okei, mä sanon, että videosta tuli mitään rahaa. Mutta siis, tästä voi tulla alle 10 minuutin video, koska kuvauslaitteessa akku vähissä ja mä en pääse pelaamaan tätä peliä enempää. Jos mä nyt kuolen tässä suunnilleen, niin mä ehkä tuskin pääsin näin toiseen peliin ilman, että akku loppui tästä kuvauslaitteesta. Mutta mä haluan tämän videon myös kuvata nytten ja mä myös kuvaan tän nytten. Niin semmonen pikku juttu. Nyt mä niinku toivon, että mä en kuole ensimmäiselle tyypille täällä, kuka tulee vastaan. Mä haluan edes yhden tapon täällä Prime Shotgunilla. Se on mun tää videon tavoite, se on yksi tappo täällä Prime Shotgunilla. Ja laittaa tää video otsikko, että uusi aurinko, aivan siti huono. Sitten mä saan paljon katselukertoja, kun se on vähän clickbaitti otsikko. Ja sitten mä saan money. Hei, tuolla, ei kun aamu, katsottu oli Prime Shotgun hetken aika. Se oli Charge SMG. Yksi turha SMG myös. Oikeasti tässä pelissä on näköjään turhia aseita. Charge SMG ja Prime Shotgun. Miksi ne on molemmat pelissä? Okei, toi Charge SMG on ihan mielenkiintoinen SMG. Semmoista SMGtä niin kuin ei ole pelissä ikinä ollutkaan, kuin mikä on Charge SMG. Mutta niin kuin Prime Shotgun, niin tää on aivan niin kuin brrrr. Tää on erilainen versio autoshotgunista. Mä en tiedä, onko tää niin kuin huonompi, mutta tuskin kai. Ja mä oppinut tätä tarpeeksi, mä osaisin sanoa vielä kuinka hyvä tää on, mutta ei tänne parempi ole kuin autoshotgun mun mielestä tää. Prime Shotgun. Voitte mennä ihan itekin kokeilemaan, jos pelaatte Fortnitea, niin tätä Prime Shotgunia ja katsoa minkälainen tää on. Niin voitte päättää itse sitten, että onko tämä hyvä vai huono haulikko. Mun mielestä tää on tämmönen medium haulikko. Mutta tää on vaan turhaa, se oli se pointti, tää on turha haulikko. Ja nyt mä menen hoitaa näitä tyyppejä, että mä sais yhden tapon tällä, kun mä oon puhun mäkistä akku. Onks tää villieläin? Ei sitä näy oikeeta pelaajaa missä, se on tuo kauempana. I will kill you. Katsotaan, mä nyt näkisin sen, jos mä otan nyt tonne. Missä mun panos lähti? Tää Flare Gunin tähtäin on niin pieni nykyään jostain syystä. Noni, älä kuole tällä. Nyt mun on pakko saada yksi tappo tällä. Yksi tappo. That's it. Tehän tollain. Kukkuu. Ei mä mun ohitte. Osumme jotenkin pienesti. Ota täyteen. Tekee enemmän damagea, jos on varattu täyteen. Noi. Tulee enemmän damagea, jos on varattu täyteen. On ihan mielenkiintoinen, että haulikko. Ja niin, ei tämmöstä haulikkoa siis ole pelissä läheskään, mutta jotenkin tämä gimmikki tässä tuntuu niin turhalta.
Et miksi tehdään edes muussa olleko. Tässä pelissä on niin iso loot pool ja muutenkin. Jotenkin sen enemmän sanottiin haulikon, mikä näitä Fortnitein kommentteja kiinnostaa. Koska kommentteja valittaa ihan koko ajan. Mä puhuin tämän tarinan läpi, mutta siis ihmiset haluaa jonkun pumpun tyylisen haulikon, eikä tämmöistä autostakanin tyylistä haulikkoa. Tuon tyyppi. Mistä Flerkanin tähtäin on ihan pieni nykyään? Mä en tiedä, että jotenkin häiritsee, että on niin pieni. Se olisi tyyppi. Mä sain jo yhden tapon tällä haulikolla, mutta otetaan vielä toinen tähän. Koska ylimääräiset tapot ei voi olla koskaan liikaa. Se on tossa. Tää muuten metsästää mua. Ei siis, eikö se ampunut noin pitkälle? Mikä tää rangi on tähän auliko? Ei vaikuttanut kauhean hyvältä. Okei, combat aurelle, kun todella pystyy ampumaan. Siis mikä tän rangi on? Ei tää kyllä kauhean pitkälle ammu. Kyllä tää ampuu pidemmälle kuin autosotkana, mutta hädin tuskin. Okei. Kato, se tulee tänne takaisin. Come here, you little fishy fishy. Se tulee tänne. Tää on ladattu täyteen. Jatka king! 5-3 tuolta rangelta. 5-4. Miksi mä tein enemmän damagea, vaikka tää ei ollut ladattu täyteen? Ei, mä kuolin sille. Hemmetti. Noniin, se saa olla tarpeeksi tältä videolta. Tää on ehkä mun lyhyin Fortnite-video. Ehkä tämmönen niin kuin... Mikä tää? Vähiten... En mä tiedä, mitä pitäis sanoa tuohon, mutta on kuitenkin vähän lyhyempi Fortnite-video kuin aikaisemmat videot. Tosiaan, mulla on vähän tämmönen rajallinen aika tässä ja mulla on mäkisäkö akkua tässä, niin... Mä nyt päätän tähän tämän video. Eli tosiaan... mikä toi oli? Prime Shotgun. Se on ihan... Mielenkiintoinen yksilö, vaikka vähän turha haulikko mun mielestä onkin. Tämmönen medium tieri haulikko. Ei se niinku huono, mutta ei se mun mielestä autosotkania voita. Mutta joo. Tosiaan, siinä oli tää Fortnite solo-video, semmoista duo-video, mutta solo-video. Tosiaan, jos piditte videosta, oli vähän lyhyempi video, mutta jos silti piditte sitä videosta, niin laittakaa myös tykkäystä, se on täysi ilmasta. Ja laittakaa myös tämmö... Mitä? Mitä mä sanoin just äsken? Voitte myös laittaa tämän kanavan tilaukseen, jos te kiinnostaa mun kanavaa siltä enemmänkin. Mulla on aika monipuolista sisältöä täällä. Joo, mä nähdään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Hei hei!